Morjens! Joo, tässä jaksossa sitten oiotaan pianolankaa. Siis semmoista karkaistua teräslankaa, joka toimitetaan, siis joka toimitetaan valmiiksi tämmöisenä rullana. Ja tämähän nyt ei ole suora. Ja jos tästä haluaa suoran pätkän, niin se on oikastava jotenkin. Joo, okei. Mä pyysin edellisessä jaksossa katsojilta menetelmiä, joilla he on onnistuneesti oikoneet tällaista. Ja 3 löytyy ja näitä 3 mä nyt tällä kertaa sitten testaan ja aloitetaan ihan ensimmäisestä. No niin, ihan ensimmäisenä tästä pitää nyt sitten tietysti katkaista pätkä. Ja tämähän on kovaa, joten jos mä nyt tosta otan, mä luulen, että tossa on aika lähelle metrin pätkä. Tässä on sellaiset pihdit, jolla tän voi katkaista. Ja mä voisin näyttää täältä jonkun pihdin, jolla ei voi. Okei, eli näillä menee poikki. Mä en tiedä minkä merkkiset nämä on oikeasti tosi vanhat. Ja nämä on toiminut hyvin. Tässä on sitten taas Lindströmin tekemät piihdit, joilla ei kyllä kuparia kovempaan parane mennä. Siihen tulee joko lovi noihin leukoihin tai se katkeaa poikki. Eli näillä vedetään nyt sitten poikki se. Ja jos et ole ennen katkonut tämmöistä kovaa teräslankaa, niin nyt sitten pari vinkkiä tässä. Ei mitään ihmeempiä. Odotapas, kunhan mä saan tän. Voi hyvänen aika. Okei, no tossa on hyvä paikka. Joo. Okei, elikkä kun tätä katkoo, niin ei kannata katkoa tuolla ihan kärjellä. Se voima, joka siihen tarvitaan, niin on huomattava. Kannattaa viedä se ihan tonne leukojen juureen asti, jos se on mahdollista. Ja sen jälkeen, tässähän on semmonen juttu, että kun tämä katkaisee, niin nämä palat lentelee ympäriinsä. Joten pidetään molemmista paloista kiinni ja puristetaan. Poikki meni. Se ei oikeasti niin kuin leikkaa sitä poikki, vaan käsittääkseni se murtaa tämän. Ainakin osittain se murtuu, että se ei todellakaan leikkaa sitä, vaan se on enemmän semmoinen murtautuminen. Okei. No nyt ne on saatu poikki. Seuraavaksi sitten mä menen nämä semmoisessa järjestyksessä nämä eri menetelmät, jotka niin kuin oletettavasti murjoo vähiten tätä lankaa. Eli mä aloitan sitä vähiten murjoasta. Ihan ekana mä taivutan näihin päihin vekin, että mä saan kiinni siitä jotenkin. Ja nyt mä vaan käytän tällaisia pihtejä tähän. Mä laitoin sen tuohon noin. Ja sit mä käännän sen tuommoiseen 90 asteen kulmaan. No? Ja toinen pää kanssa. Tää sen takia, että mä saan sen tuohon ruuvipenkkiin kiinni tarvittaessa. No niin. Okei. Ja ensimmäinen menetelmä oli sellainen. Että sitä niin kuin nyitään. Eli se on tuossa ruumipenkissä kiinni, sitten täällä se on jollain muulla kiinni ja sitä nyitään. No, se jollain muulla kiinni, mä katon, jos mä löydän, mulla on täällä tämmöisiä käsiruuvipenkkejä, jotka on ihan kohtuullisen painavia. Mä luulen, että tässä sen, millä sitä nyitään, niin siinä täytyy olla jonkun verran painoa. Ja tässä on nyt tämmönen
käsiruuvipenkki, jos ette ole ennen nähnyt näitä, niin tää on tämmönen. Ja tätä. Tää on ihan niinku rustuukki, mutta se on vaan tällä lailla. Ja sitten näistä leuvoista sen verran, että ne kapenee toi rako tonne kärkeä kohti. Se tekee siihen sen, että nyt kun mä sen poikkipäin olevan langan laitan sinne, niin se ei tule ulos sieltä, koska se on isompi täältä sisältä kuin ulkoa, niin se ei mahdu tuleen pihalle sieltä. Ja laitetaan nyt tää langan pää sitten tänne keskelle suurin piirtein. Keskelle sen takia, että mun on sitten helpompi. Noniin, okei. Eli ajattelin laittaa sen siihen näin. Se on tuolla välissä niin kuin näkyy. Ja tässä on karkaistut levot, näihin ei pitäisi jäädä kovasti jälkiä. Sehän nähdään sitten, jääkö vai ei. Millähän mä tätä vääntäisin. Noniin. Se on varmaan aika tiukassa nyt. Sitten tää toinen pää laitettaisiin kiinni niin kuin tänne koneruuvipuristimen, tai mikä tää on, joku intialainen joku pilipalipöö. Ei ole ollut kallis ja mä oon sitä aika säälimättömästi käyttänyt. No niin. Eli nyt ideana oli se, että tätä niin kuin nyitään. Eli eikö halata nykimään? Aha, se tuli ulos sieltä. Ei tää kyllä kauheasti ojennu. Toi pää oikeni. Eli ne on aika... Ja nyt nähdään se, että kun mä taivutan tän uudelleen, niin se saattaa... Mun pitää varmaan laittaa se niin, että se on itse asiassa vähän mutkalla siellä. No, tää nyt on varsinainen. Yritetään nyt vielä sitä nykimistä. Se kyllä näytti siltä, että se ei saanut mitään aikaa. Mä en tiedä minkälaista nykimistä tää arvon herra tarkoitti, mutta johan nyt on. Mutta mun kuvitelma oli, että tuollaista. En mä oikein muutakaan voi ymmärtää, nimittäin se kun tässä on nyt painoa päässä, niin siihen tulee semmonen nopea wow. Joo, ei se oikein. Okei, tää menetelmä oli tässä. Se ei paska. Mä otan ton kippuraksi menneen pään pois tosta. Noin. Sitten laitetaan siihen uusi mutka. Nimittäin sitten se seuraava menetelmä kuulostaa jo paljon paremmalta. Se seuraava menetelmä oli sellainen, että tää laitetaan taas kerran johonkin niin kuin ruuvipuristimen tapaiseen, vaikkapa tällaiseen käsi. Ai vitjetti, että tää on jämäkkää tää lanka. Niin, siis tää on 1,5 milli. Tää on oikeesti, niin mä katsoin, niin 1,5 milli on tän langan halkasia. Okei, se on siellä. Sitten vähän kiristellään sitä. Okei, no se seuraava menetelmä oli sellainen, että tätä lankaa niin kuin pyöritellään. Niin kun tehdään tällainen käännös siihen. Niin kauan aikaa, että se antaa periksi. Ja nyt tää lanka antaa periksi, sen tuntee. Okei. No siis sehän on suoristunut omalla tavallaan. Se on nyt se kaarros menee siinä ympäri ämpäri.
käännetään vähän enemmän. Tässä oli kans sitten se, että siinä vaiheessa kun siihen on saatu, mä en tiedä kuinka paljon tätä pitäisi. Tässä kannattaa nyt sitten vähän kyllä, tää saattaa, se muuten oikeeni, siis keskimääräisesti se on suora. Tässä kannattaa laittaa suojalasit päähän. Tää nimittäin, jos tää repee irti tuolta tai täältä, niin se saattaa tehdä vaikka mitä. Tää on keskimäärin suora. Jumatsuikka. Tää saattaa jopa toimia. Eli nyt kierretään sitten, se ohjolite kierretään tämän jälkeen sitä toiseen suuntaan. Saman verran varmaankin niin kauan aikaa, että nuo oikeenee siitä nuo. Se muuten oli vähän aikaa täysin suora tuossa välissä. Jaha. Tällä on kyllä potentiaalia tällä menetelmällä. Tää näyttää itse asiassa jo ihan kohtuullisen suoralta, vaikka siis käsin tehden siitä ehkä saa vähän suoremman. Aha. Okei, nyt mä kiersin sitä niin, että nämä vekit on suurin piirtein tämmöisellä matkalla tossa. Ja hitto vie, tämähän oikeenee koko ajan enemmän ja enemmän. Aha. Tää voi olla, että tää on se, kuulkaa se menetelmä. Nyt jos se voisi olla tossa, niin se olisi täysin suora. Mutta meidän täytyy vääntää lisää sitä. Se varmaan vielä perii jotain siitä muinaisesta kieroudestaan. Ja tätä täytyy vähän venyttää, ettei se... No niin, katsotaan se sitten. No nyt mä kärsin sitä liikaa niin, että se on nyt väärään suuntaan. Se on näin päin spiraali, otetaan vähän takaisin. Ei paljon. Jumaliuta. Tää suoristuu. Ei tää nyt oo 100% suora, tää ei oo. Mutta on tää nyt... Sanotaan nyt vaikka niin, että tää on sillä lailla perussuora, että tästä jo sen saa... No joo, ei kyllä saa käsin. Se voi olla onnistuu käsin, kun se on ensin kiinni tuolla. No niin, elikkä... Tää on erittäin hankala kyllä tämmönen pianolanka oikasta. Mutta tää kieputtaminen, pitäisiköhän vielä kokeilla lisää sitä? Oikein niin kuin kunnolla rullalla. Koska tää nyt näyttää siltä, että tää saattaisi jopa toimia. Käännetään siihen oikein kunnon kierre nyt vielä kerran. Silleen, että ne on oikein. Joo, tän tuntee, kun tää rupeaa antaa periksi. Niin no nyt se on kyllä... Joo, hitto vie. Jos sen saisi jäämään nyt, kun se kierretään se kierre takaisin sieltä, niin... Joo, okei. Tossa on siis se suora paikka. Siitä vähän matkaa eteenpäin. Tääkään ei tää ihan täysin 100% menetelmä ole. Mutta tää on ehdottomasti parempi kuin se ensimmäinen. Se ei tehnyt tälle langalle yhtään mitään. Okei. No niin, se on kohtuullisen suora. Tää saattaa joihinkin tapauksiin jo riittää, mutta sanotaan nyt vaikka, että jos tekee johonkin pienoismalleihin lentopintojen säätelyä varten tämmöisiä tankoja tästä, johon tää voisi olla erittäin hyvä, niin tää on vielä ihan liian kieroa kamaa siihen hommaan. Mä en enää sillä kolmannella menetelmällä lähde oikaiseen. Mä otan tämmöisen pienen pätkän, koska mun mielestä se soveltuu pienille pätkille. Okei, tästä tuli
No ei nyt ihan totaalisen suora. No nyt on toinen lanka vähän häiritteisiin. Mutta tää on kuitenkin niin kuin huomattavan hyvin oikein. Okei. Mä ajattelin käyttää tän tänään yhteen juttuun. Niin se. No nyt meillä on tässä pätkästä rullalla olevaa. Ja se seuraava menetelmä oli sellainen, että otetaan puupala. Okei. Tässä on lastulevyä. Okei. Jes. Ja sitten otetaan vasara. En tiedä minkälaisen vasaran mä ottaisin. Mulla ei ole pallopään vasaraa, jota siinä suositeltiin. Mutta kokeillaan. Tässä on kaarvapinta tässä mun Stanleyin. Ei kun tää on mukky. Mikä liian mukky. Ja sitten sitten sitä naputella. Siis tää on oikeesti yksi piru tää. Aha. Oikeneekohan se? En tiedä mihin mä sen laittaisin. No tossa se on aika hyvä. Nimenomaan niin päin, että hetkinen, tämä oikeenee. Eikä siihen tuu vekkejä. Okei. Mutta tässä on kuulemma niin kun tärkeää, että se on puuta vasten. Ja ilmeisesti olisi hyvä olla vielä pehmeämpää puuta kuin mitä tää on. Ja jumalauta. Kyllä, se oikein. Joo, okei. Tässä niin kuin näiden vekkien oikaisemissa on semmoinen ongelma, että nämä on usein niin pieniä, vähäisiä ne kaarrokset, että ne helposti, kun sä oikat sitä, niin siihen tulee vastaava kierre väärään suuntaan. Se ei oikeinekaan, vaan se tulee kierroksi, mutta toisinpäin. Hei, tää toimii. Mä luulen, että tällä menetelmällä saa tän suoraksi, kun vaan käyttää aikaa tähän naputteluun. Tällä voi varmaan se lyhyen pätkän oikasta aika helposti. Okei. No justi. Okei. Joo, kyllä se oikaisee sitä ja jopa niin, että siihen ei jää mitään kauheita vekkejä ja sit se on aika helppo kontrolloida. Joo, siis tää kieputtaminen, tää millä mä tämän oikaisin. Niin sen menetelmän yksi huono puoli on se, että sulla on aika vähän kontrollia sille, että mitä sille tapahtuu sille. Tämä, niin tässä pystyy aika tarkasti sen määrittelemään, että mistä kohtaa se suoristuu, jos suoristuu. Joo, ja varmaan se pallopäävasara olisi ihan jees, koska se olisi ne iskut pienemmällä alueella. Joo, okei. Siis menetelmä on täysin validi, toimii. Ja sitten kokeillaan vielä viimeisenä ja neljäntenä menetelmänä sellaista kuin alasin. Mulla on täällä tämmönen alasin. Jep. Ja kokeillaan nyt. No, tässä on vielä sen verran kaarevuutta jäljellä, että tällä voisi ajatella, että vaikka tässä on kontrolli tähän, niin tässä kyllä sitten saa olla varovainen, ettei lutista tätä lankaa. Suora tulee. Nyt tulee muuten sitten suora. Ja nämä iskut ei ole mitään niinku olan takaa pajavasaralla, vaan hyvin hentoja. Okei. Tosiasiassa, jos mä haluaisin täysin suoran langan, niin tätä menetelmää mä käyttäisin.
Esimerkiksi pellin oikaisuun tää toimii ihan loistavasti. Sieltä kuuluu semmonen pehmeämpi, semmonen tupsahdus, toi ääni ei ole niin terävä. No niin, siinä on vähän vielä kierroutta jäljellä, mutta mä luulen, että näillä 2 viimeisellä menetelmällä saa ensinnäkin kaiken tarkimman tuloksen, ja lisäksi se tulos on niin kuin hyvin kontrolloitu, eli sä pystyt kontrolloimaan, että mistä kohtaa se oikein. Okei. Se. Siitä suora tulee.